Kirjoitat hyvin henkilökohtaisistakin asioista ja toisaalta toimit julkisuudessa. Miten vedät rajan julkisen ja henkilökohtaisen välille? No, mä en esimerkiksi keskustele yksityiselämästäni julkisuudessa. Se, että kirjoittaa henkilökohtaisesti kiinnostavista aiheista, on ihan täysin eri asia. Olenhan mä kirjoittanut niin kuin murhista esimerkiksi, ja monet dekkaristit kirjoittavat. Kyllä mä niin kuin väittäisin, että kirjailija aina kirjoittaa oman päänsä kautta, ja se on aina sitten henkilökohtaista. Et ihmiset käsittävät henkilökohtaisen kuitenkin hyvin eri tavalla. Millaisissa ohjelmissa ja haastatteluissa esiinnyt mielelläsi? Kulttuuriohjelmissa, ennen kaikkea sellaisissa, joissa toimittaja on esimerkiksi lukenut myös kirjan, josta puhutaan. Taikka jos toimittaja on itse tehnyt kysymykset, eikä suinkaan taustatoimittaja. Onko suomalaisilla mielestäsi totuudenmukainen kuva Viron historiasta ja nykytilasta? No, on aika yleistävää nyt puhua niin kuin suomalaisista. Yleensä on niitä, joilla on hyvinkin tarkka käsitys maan tilanteesta ja historiasta ja nykytilanteesta. Sitten on sellaisia, joiden käsitykset ja mielipiteet voisi vetää Kremlin ideologisista oppikirjoista, ja se on tietenkin jännittävää, kun eletään vuotta 2008. Onko sinulla kirjallisia esikuvia? On. Suosikkikirjailijana Marc Duras, joka kirjoittaa erittäin kaunista ja musiikaalista kieltä.